Remo täällä. Ja tämmönen on viikon joukkue 22. Viikolla 6. Tää löytyy äijä Artemi Panarin. Katot kaksi tulokasta. Ekat kunnon niinku erikoiskorttiversiot niinku teknisesti ottaen. Artemi Panarin, Connor McDavid akselistolla. Vincent Trocheck puolustavassa ketjussa. Näin ollen Jordan Staal, Andrej Kopitar, Mark Stone. Norjalainen erikoiskorttiversio Patrick Thoresent ja sitten ranskalainen Teddy Costa ja Henrik Eriksson. Nää nyt on vaihtanut joukkueita, vaikka Henrik Eriksson niin on normijoukkueessa sitten Thoresenin kanssa Djurgårdenissa, mutta tää on nyt se Saksan liigan totvi kortti näköjään. Sitten tää oli joku enemmänkin italialaiselta kuulostava nimi kuin ranskalainen nimi Giovanni Fiore. Mutta tää on sit ranskalainen Pascal Laberge. Ja sit Spencer Watson on ihan Ontario liigasta. Nick Leddy, P.K. Subban, Ryan Murray, Dan Girardi, Daniel Sondell, Ivan Provorov. Tää Sondeli sivuutin sen ihan täysin, jos pitänyt muistaa, mutta Braden Holtby ja sit täällä on Sebastian Vogel. Ja multa katos kaikki kentät täältä ja mä joudun käynnistää uudestaan. Mut siis tällä viikolla tässä Totvissa, kuten tuosta äsken nähtiin, niin palattiin aika lailla päiväjärjestykseen sen osalta, että sieltä nyt löytyi taas näitä yli 90 ihan mukavasti, kun viime viikolta yli 88 oli parhaita. Nyt siellä on yli 88 löytyy Anze Kopitar ja P.K. Subban peräti 94. Sen lisäksi Braden Holtby maalivahtina on siellä 92. Ja tässä nyt katsotaan, että mitä tältä viikolta oikein tuli, niin nyt tässä 44 korttia aika perusmeiningeillä. Muistakaapas sitten, kun viime viikolla ei ollut yhtään merkkipaaluja, niin tällä viikolla niitä oli peräti 13. Tää aina menee tämmönen vähän tämmönen vaihtelu, eikä kuin semmonen vuorovesiakselisto, että määrät nousee ja laskee tietyllä viikolla, niin pisti paljon milestoneja ulos. Potkeja 6, 4 junnu, flashbacki, 1 flashbacki. Ja voidaan tähän ihan heti kärkeen. Niin voisin näyttää nyt tässä videossa tämän, että miltä tää dia näyttää, josta vähän levennetään tolleen jännästi. Se löytyy tuolta, kun mennään tonne ihan tonne oikealle puolelle, niin sit siellä on tuo, että kuinka monta korttia yhteensä on niinku ollut mahdollista saada kultapaketeista koko NHL-16 tutin aikana. Mun laskujen mukaan per pelipaikka siellä on yhteensä 741 hyökkääjää ja 396 pakkista, 38 maalivahtia. Ja niistä kun ottaa sen 25% rajan, niin sit muodostuu top 185, top 100 tai siis top 99. Ja niille sitten noi pisterajat oman pistelaskusysteemin mukaan hyökkäille pääsee siihen 25% tällä hetkellä 442,2 ja pakeille 440,6. Mutta kyllähän sitä voi miettiä tässä, että paljon se on tässä viimeisten 5 kuukauden aikana noussut se raja näin ollen. Eikö se siinä alussa ollut vaan muistaakseni niin kuin 435, että ainakin hyökkäille, niin on se kyllä siitä noussut aika. Kerran uudelleen, koska mä otin äsken englanniksi. Mut sitten ensimmäinen dia, mulla on 3 diaa. Ja tässä ennen kuin katsotaan niitä tarkemmin, niin esitellään, että mitä kaikkia muita kortteja tuli tossa. Niitä tuli junnut, Frolic Rage, Palat, Pavelets, niistä ei tullut banneria Twitteriin. Joudun tässä vaan sanoa, mutta siis niillä Junior Flashbackin teemana oli tälle viikolle jotain entisiä tsekkiläisiä, jotka pelasi Quebecin liigassa junnuna. Ja näitä pelaajahan löytyy siis vaikka kuinka paljon, koska se on Quebecin liiga ja kaikki tsekkiläiset menee sinne, koska silloin niitä ei taklattaisi aina ihan kuoliaaksi siellä. Olisi ollut paljon pahempi haaste, jos toi ostettu jostain muusta junnuliigasta. Mutta sieltä Quebecin liigasta niin löytyy ylitarjontaa. Myöskin venäläisistä olisitte voinut tehdä myöskin EA:lla siellä, että niistäkin olisi varmaan saanut ihan kivat pelaajat sinne. Tää nyt ei ole mitään ihmeellistä sitten, mutta sitten Sean Manahanin potki. Sitten tulee alkaa nämä merkkipalut Luongo, Sutter, Fanoff, Getzlaf, Jager ensimmäinen. Elikkä siis tästä kohta. Cristobal Jui. Tätä jos te katsotte sitä banneria, niin se luki, että se oli sveitsiläinen. Se oli kyllä mun mielestä aika pyhäinhäveistys, että kyllä se nyt Ranskaa edustaa maajoukkue tasolla. Mut Jueista niinku flashback ihan sen mukaan, että se sai vaan muutaman vesina äänen 08 kauden lopussa. Ja se oli siis maalivahti, ja mä vähän ennustelinkin sitä, että siitä tulisi flashback kaiken eri mukaan. Seuraava maalivahti, mistä varmaan tulee flashback, on Niklas Backström sitten. Luulenpa näin, koska se sijoittui jo kolmanneksi yhdessä vesina äänestyksessä, että pääsi niinku finaaliin jo
joku kausi, oliko se 09 vai 07, nyt tarkalleen muista, mutta... Ja sit lisää potkeja Carson, Plekanec, Okposo, Letang, ja tossa lukee tossa bannerissa, että 5 huippusuoritusta, ja se 5. oli Artem Anisimov, mutta näköjään EA ei nyt jaksanut tukea sitä Anisimovia tähän banneriin saakka. Ja sitten 5. merkkipaalun banner, Crosby, Jager, Markov, Riberstahl, ja kattokaa siis Jaromir Jagerista. Muistan, tää tapahtui Brent Burnsillä tosta potkeessa tosta kauan aikaa sitten, en tarkalleen muista milloin tää oli, mikä viikko, mutta Jaromir Jagr 2 upgradea saman viikon aikana, 91-92, ja silloin vielä se Movember siellä. Siitä katsotaan kohta. Ja sitten vielä viimeiset merkkipaalut, eli siis yhteensä 13 kappaletta. Tämähän on tässä Thornton, Kane, Petrovic Thorntonille. No siinä näkyy se syy, mutta sitten toi Petrovic ja Kane sen takia, kun ne tappeli 3 kertaa samassa pelissä ja lensi pihalle siitä, koska 3 tappelusta lentää pihalle NRissä, NHLssä. Siksi siinä on se Eddie Shorein yhden pelin tappelu, en muista paljon se oli, mutta oliko se nyt 7, niin se kyllä pitää ikuisesti, koska nykyään on se sääntö, että 3 tappelun jälkeen lentää pihalle. Ja sitten siihen ensimmäiseen banneriin, jossa on potkit ja vitsi pitäisi osaa lausua toi aina, mutta sitä vaan tuppaa sanoa huetti. Ja noille noin huutin ulkopuoliset kokonaisuudet ja kaikki potkit pääs pisteille. Monahan ja Anisimov aika saman taso siellä, en näe niille mitään eroa keskenään. 3 Movember-päivitystä, Monahan, Okposo, Carson. Okposo on tosi hyvä, jos tiedä, peluttaa oikeiden äijien kanssa, koska sillä on 80 kunto. Näin, no, vaan tuolla top 20% meinaa, että se on käyttökelpoinen. Sitten siellä on joku Erik Carson, joka on, no, ilmiselvästi pelin paras pakki, ainakin pitäisi olla. Kaiken kaikkiaan, ihan siis ylivoimainen kaiken kaikkiaan. Kaikki 3 parasta versioa, niin taitaa ottaa sieltä 1, 2 ja 4, muistaakseni. Noilla mittareilla 7% Plekanec. Kattokaa, toi Plekaneckin on yllättävän hyvä. Enkä mä tiedä, paljon se oikein maksaa, sitten kun se kokonaisuus kuitenkin on jo 90, niin olettaisiin, että se maksaisi aika paljon tässä vaiheessa, mutta se on 96 hutin ulkopuolella, että jos lähdetään siitä. 10% Chris Letangetsikin, niin on huippuäijä, mutta sitten ei tullut Movemberiin, ei tänä vuonna. Oi voi. Ja tässä nämä potkit. Ja sijoitukset huomaa, että miten ne pystyy suhteuttamaan noihin prosentteihin siellä. Muistakaa siis yhä se, että about siinä prosenteista 15-25, niin ne on käyttökelpoisia pelaajahutin taso, niitä kannattaa käyttää. Ja vasta sitten about 15% yläpuolella alkaa sitten se tähtipelaajaosasto hutin tasolla. Eli Letangin voisi lukea tähtipelaajaksi ja Akposu voisi lukea hyväksi pelaajaksi. Ja sitten top 3% muistakaa, että sitten mennään unelmajoukkueen tasolle top 3%. Ja ne on ihan älyttömiä ja tosi harvalla on niitä, joita sinne kuuluu. Seuraava, merkkipaalut. Pelkästään, koska niitä tuli niin paljon. Siellä on Luongo 97 huutin ulkopuolella, ainoa maalivahti. Mut muuten, onks tää niinku kukaan tätä huonoin? Petrovic 86 huutin ulkopuolella, River 88, Evander Kane 88 huutin ulkopuolella. Mut sit siellä on näitä ihan huippuäijä. Katsotaan, tästä paras on Sidney Crosbyn merkkipaalu, joka on ihan hullu. Mutta siis tässä on tosi paljon Movember-päivityksiä. Yhteensä 9. 9-13, se on kyllä aika paljon. Sen jälkeen tuolla on vielä unelmajoukkueen tasossa Ryan Suter, puolustaja 3%. 5% Ryan Getzlaf tulee seuraavana siellä. Alle 10 löytyy vielä 8 Jarmi Reagerin, se parempi versio, se 91 on 13%, eli molemmat on tosi hyviä. Eikä niistä nyt niin paljon loppujen lopuksi ole sitten mitään semmosia, puskin on mitään semmosia mullistavanlaatuisia eroja, niin niitten versioiden välillä, ja varmaan se 91-kin hinta putosi reilusti, kun sit tuli heti se 92 heti perään, voi voi. 10% Dion Phaneuf. Mä en tiedä, miten se nyt on sitten hyvä, koska kurinalaisuus ei noihin pisteisiin nyt niin hirveästi vaikuta, ja silloin oli se kai muistaakseni 67, mutta kaikki voi olla sitä omaa mieltä siitä, että miten paljon kurinalaisuus loppujen lopuksi vaikuttaa tässä pelissä. Sitten siellä on vielä, no se Jagrin lisäksi, prosenteissa 16-17, Joe Thornton 16%, alkaa nousta niin oikein hyvät tasolle toi Thornton, sitten vielä siellä on paljon hyviä ominaisuuksia koko esimerkiksi. Ja Markovkin 17%, eli se meinaa sitä, että se on ihan ok se Markov 17%, mutta se on lefti, siellä on vähän pahempi kilpailu. Et esimerkiksi jos niin kuin vertaa tuohon, näin tässä tiessä näy, ai niin, Girardihan on täällä
Totvissa, niin vaikka Gerrardi saa muutaman pisteen vähemmän, niin se on raitti, mikä tekee siitä Markkoviin nähden, niin kuin antaa sille vähän etulyöntiasemaa, koska niiden raittien taso nyt on vähän mitä on, ja ne maksaa keskivertoisesti vähän enemmän. Sitten vielä 20%, nyt mennään sinne luokkaan, että varmaan muillakin on varaa siihen, kun ihan älyttömillä äijillä taisi mitä huonommaksi mennään, niin sitä on varaa. Erik Stahl 87, 20, Evander Kane 23, eli kannattaa ehdottomasti ottaa Stahli ennen tota Evander Kaneä. Kyllä näin ollen, jos prosentit on paremmat ja sitten kokonaisuus on huonompi, niin hintaero on, jos noita kahta pelaajaa vertaa toisiinsa. Ja muita ei sitten oikein tarvitse verratakaan, koska Petrovic ja Ribeiro ei pääse prosenteille ja ne ei nyt ole niin mitenkään ihmeellisiä. Siinä on nämä merkkipallut. Sitten vielä tämä Totvi jäljellä. Se pitäisi olla viimeisellä rivillä. Mä oon korjannut sen, varmaan sen Sondelin sinne plus kakosella varmaankin. Mutta se ei nyt mulla tässä näy vielä, mitä mä luen tässä. Elikkä noin, mitä on NHL ulkopuolelta, niin siihen, mihin noi pisteet loppuivat, silloin Brede Holtby vielä 96 tietysti huti ulkopuolelle, mutta sen jälkeen siellä ei ole oikein mitään. Pitää tuossa sanoa tuosta Teddy Takostasta, eli se poikkesi nyt aika huikeasti täältä. Kuten näette, niin tämä on siis todellakin Vaasan Sportista. Tämä Totvi-kortti saatu, kun pelaa Sportissa, tämä Takosta. Ja sen kokonaisuus on vaan 7-4, eli tämä on, en tiedä onko tämä niinku tahallinen virhe, mutta Takostan olisi pitänyt saada plus 3, että se nousisi siihen 7-5. Koska tämä periaatehan menee silleen, että jos Euroopan liigoissa tai AHL:ssä pelaava pelaajan normikortti on alle 7-5, eli 7-4 ja siitä alaspäin, niin se nostetaan ensimmäisen kortin myötä 7-5. Ja sen jälkeen lisätään plus 2 aina 8-7 asti, jonka jälkeen plus 1. Ja näin se menee Euroopan liigoissa. Ja nyt Takosta poikkesi siitä, vaan sille pistettiin niinku plus 2, niin kuin ei mitään. Niin kuin se 7-5 raja olisi jotenkin vaan häivytetty sieltä, että sille ei olisi väliä. Kun taas sitten näillä sen 7-5 yli voidaan hypätä aina, tai on aina voitukin hypätä, koska Watsonin normikortti on 7-4 ja nyt se ostettiin 7-6, koska täällä se alkuraja on 7-10, jonka alapuolella niin kuin kaikki, jos se olisi 69, niin se olisi vaan plus 1, ja jos se olisi vaikka 65 kokonaisuus, niin nostettaisiin plus 5 70, koska CHL se menee näin. Ja sitten sen jälkeen lisätään aina plus 2 ja aina 88 saakka, jonka jälkeen nostetaan sitten aina yhdellä. Näin se menee se periaate, nyt Dakosta poikkesi siitä, että tässä pitää kyllä huomata tästä, ja Torsenin luistelu 91, niin muistakaa, että se johtuu aika lailla kiihtyvyydestä ja tasapainosta. Siellä nopeus ei ole noin hyvä, se on 89 siltä pohjalta. Ja itse asiassa, koska Torresenin huti ulkopuolinen kokonaisuus oli vaan 80, niin kuin tuosta näkyy, ja se nopeus on 89, niin se meinaa sitä, että ei se oikein päässyt sitten tuonne pisteelle edes. Mä kyllä muistan se pisteet ulkoa, se on 423. Aika huonot sanoisin. Ei sillä ole mitään niin kuin mittoakaan vielä, 180. Eikä kuntokaan kuin 80. Mut sit noihin, millä on todellakin noita pisteitä tuolta. Sieltä löytyy 3, jotka ei päässyt prosenteille. Panarin, no se nousee vielä, siitä tulee se ruukki, toty ihan varmana tulee, katsotaanko vaikka. Trocheck ja Mark Stone. Sitten Movember-päivä, jos mulla oli se Mark Stone, en tiedä, ei se varmaan hinta noussut kuitenkaan mihinkään. Voisi tulla vielä toinen kortti, niin sitten se voisi käyttääkin. No sitkin se nopeus olisi vasta 88, en tiedä. Kyllä mulla on raiteista paljon parempiakin, ei. Jos se saa seuraava kortin, niin voi myydä vaan tuon Poiston Stoneen. Mutta noin muut, yhteensä 5 Movember-päivitystä siis, ja yhteensä 7 äijää prosenteilla. Unelmajoukkue kandidaattia tästäkin Totvista, Anze Kopitar, on se kyllä kovin hyvin saanut versiota, kyllä EA:lta vähän vikatikki, että ne ei pistänyt sitä Movemberia ulos. Ja selkeästi paras kortti siis tältä vuodelta kenttäpelaajosalta vähintäänkin. Vikistähän ei tullut Movemberia toisesta Kingsin äijästä, jolla on varmaan ASG-kortista tuli 94 kokonaisuus, muistan sen, mutta nyt on Kopitarista 94 kenttäpelaaja osalta, ja ei Movemberi, aika paha. Ja sitten tietysti PK Subban sai vielä sitten 3% paikkeelle hilattua itsensä sieltä. 6% Connor McDavid, eli siis todellakin, tää on aika kaksijakoisia mielipiteitä ollut tästä McDavidistä, että miten se pelaa ja näin ole, mutta mun kyllä pakko sanoa, että miten mä itse sitä koitin tuossa, niin oli se kyllä ihan sairaan nopea, että minä kyllä puolan
tätä teoriaa, että teoria toimi kyllä mun osalta, mun osalla se toimi, ja kyllä sen pitäisi useimpien osalla ainakin toimia, joilla se ei vaan. Tai sitten sitä pelutetaan ihan väärässä paikassa. Mitä siellä voi olla, joku ihme Kurri toisessa laidassa ja Pavel Bure toisessa laidassa, niin en mä usko, että sitten kyllä McDavid pystyy erottuu edukseen siellä. Veikkaisin näin, mutta McDavid kyllä 6% on kyllä ehdottomasti hullu äijä, ainakin mun mielestä. Ja näin tämän Dian laatiman teoriankin puolesta. 19% Ryan Murray, mulla on senkin Movember tiimissä, taisi nousta kyllä aika kovalle tasolle. 92 kokonaisuutin ulkopuolella voisi kyllä käyttää, niin kuin käytänkin. 14% Nick Leddy. Nick Leddy tulee olemaan tosi hyvä, jos sitä peluttaa oikeiden äijien kanssa, niin kuin esimerkiksi John Klingberg. Suosittelen kyllä vahvasti John Klingberg. Kannattaa. Kokeilkaa. Movi Klingberg tämän kanssa. Ihmeitä voi sattua. Ja sitten siellä on vielä 22 ja 22% molemmat Dan Girardi ja Jordan Staal. Puolustaja hyökkää, mutta molemmat suunnilleen puolustusalueella kuitenkin yhtä suuren osan peliajasta. Haha. On se Staali kyllä yllättävän hidas, vaikka ikään joku 27. No se katosi aika nopeasti. Oliko se ikinä niin nopea? Onko yksikään Staali ollut ikinä niin kuin nopea? Mutta siinä se, voisi sanoa, aika pitkä nauhoitus itse asiassa. Tuli vähän höpötelty. Mitäs tää loppuun sanois? Niin, sen lisäksi, että Huttiin tuli uusia kortteja, myös Hutt Plazaan tuli uusia kortteja. Muistakaa siis katsoa tämänkin joukkueen ja näiden kaikkien videoissa esitettyjen pelaajimit, ja tuli viimeisten 7 päivän aikana näitä erikoiskortteja, yhteensä 44 kappaletta. Kaikki löytyy Hutt Plazasta. Ja sitten sen lisäksi sinnekin tulee uusia kortteja, koska tiedätte Hutt Plaza Exclusive, eli sieltä löytyy näitä tubaajia ja striimaajia, mutta ne on kaikki näitä pohjois-amerikkalaisia, tai ainakin tiettävästi, tai ainakin vähintään puhuu englantia. Mikä niin vähän harmittaa tätä omalta näkökannalta, niin kyllä minunkin mielestäni olisi ollut mukavaa itse päästä myöskin sinne, mutta en sitten tiedä miten mahdollista tai miten todennäköistä se nyt voisi oikein olla, mutta tuli paha vaan mieleen. Hehe. Mutta sitten niin voisi tähän loppuun sanoa siitä, että todellakin tässä voisi ottaa tämän ajoituksen esiin, eli huomenna tulee Trophy Huntti taas. Olin nauhoittanut tuossa kauan sitten, koska mulla oli tässä aika pitkä videoiden tekotauko, tietysti, luonnollisesti, en kyllä tiedä. En kyllä käyttänyt sitä hyödyksi niin hyvin kuin oletin. No, koulun kannalta kyllä käytin, mutta muuten en sitten käyttänyt sitä taukoa tässä näin. Ja nyt sitten olisi tarkoitus aloittaa 2 uutta sarjaa, tai no periaatteessa 3, tai no periaatteessa 4, mutta ainakin 2. Näin yleisön yleismaallisen näkökulman puolesta. Ja kun katsoo tuosta, että milloin toi Trophy Hunt toi oli, mikä tulee huomenna siis, niin oli tehty, ja milloin mä julkaisen sen, niin siinä on aika pitkä tuo päivämäärä väli, ja se väli otetaan aika lailla kiinni siten, että mulla ei nyt tällä hetkellä ole mitään videoita valmiina. No okei, yksi on. Mutta siinä vaiheessa, kun pisti tubeen, Trophy Hunt, niin mulla oli kaikki videot valmiina aina tuohon 13 päivään asti, lukuun ottamatta tietysti viikonjoukkueita. Niin on se kyllä jotain. Ja mun piti jo viime tiistaina nauhoittaa se Guanaa vihdoin, mutta mulla tuli flunssa tossa päälle, ja itse asiassa just tänään on päässyt puhumaan ekaa kertaa pitkään aikaan niin kuin silleen, että ei ole sattunut mihinkään nieluun tai muuta, niin siksi varmaan tuli näin paljon asiaa tässä viikon joukkueessa ja nopealla tahdillakin vielä siihen päälle. Jotenka vois sitten katsella tuossa lähiaikoina senkin nauhoittavan ja sitten tekevän siitä sen videon lataamalla sen. Mutta ne 2 sarjaa, mitä tässä alkaa, niin ne on tietysti Team Buildit, on se toinen. En tiedä millä, miten se lähtee liikkeelle. Lähtee varmaan ihan simppeleillä teambuildeilla tästä ihan alusta liikkeelle. Sitten niitä voi vähän kompleksaa siinä vaiheessa, kun ideat alkaa loppua. No ei ne lopu, mulla on niin paljon ideoita valmistettu kaikkien 5 kuukauden ajalta, mitä tässä on tätä mennyt jo. Ja sitten rahamäärä, mun budjetti on se about, niin no en tiedä, mulla on Movemberissä kiinni tietysti taas 1,5 miljoonaa siellä, mutta käteistäkin löytää siis coinseja. 750 tonnia ainakin. Ja niistä voi alkaa jotain rapimaan. Sitten toinen on tietysti, no en mä nyt vielä. Sitten tulee se infovideo. Saattaa tulla aika jänskää siitä. Mutta jätetään se sitten sen infovideon paikkaan. Eli silleen, mä oon tekemässä 2 ohjevideota koskien tätä HUT-joukkueiden rakentamista, rakennussysteemiä, miten näitä HUT-joukkueita kannattaa rakentaa. Ja sen lisäksi mä oon tekemässä ohjevideon selityksen sen puolesta, että mitä ne kaikki 25 HUTin ulkopuolista kenttäpelaajalle tarkoitettua ominaisuutta kertoo. Se voisi olla teidän mielestä itsestään selvää, että mitä esimerkiksi nopeus, kiihtyvyys, ketteryys, tasapaino, kunto, ne luistelun alakategorian statsia, niin mitä ne oikeasti sanoo, niin se on tietysti kaikille semmoista itsestään selvää, mutta osaatteko te selittää sitä loppujen lopuksi niin hyvin?
Katsotaan, miten hyvin mä osaan selittää sen sitten siinä videossa. Mutta katsotaan, miten mä päätän tämän videon nyt täältä erään. Höpötetään joskus muuten sitten enemmän, koska tää oli tässä. Hei hei, moi moi!